Moi! Tänään ei maistella makuja pikkupirulaisia. Tänään maistellaan kakkaa. Mä oon syönyt näitä ennenkin. Tänään maistellaan kaikki tuotteita. Mä aion arvostella ne niin kuin asteikolla. Eli makuina on pikkupuna, veri ja sit suome. En tiedä. Ei voi mitään. Mä en oo koskaan maistanut tuotteita. Aste. Ehkä kaksi. Ehkä 4 ja 5 väliin. Ehkä 1/5. En tiedä. Ei voi mitään. Siis. Yksi kalja. Yksi kalja. Yksi kalja. Yksi kalja. Oliko sun vanhemmat jotakin, kun oot tommonen? Mulla on yksi kalja. 5 minuuttia meni lähetystä, niin ensimmäinen ihminen kansi. Lauantai-iltaan kello 2. Hauskaa. Joo. No, nyt älä missään nimessä lopeta paskantamista, koska taitaa olla silleen, että sä oot ainut, joka siellä tällä hetkellä linjoilla on. Niin. Liisa Jakovirta on viime päivät sitkeästi etsinyt halua. Samalla asialla ovat olleet muutkin helsinkiläiset. Ville Alatypä piirsi ja kaikki palaute on ollut sitä, että ei ole auratusta. Ja kaikki palaute on ollut sitä, että sitä ei ole. Niin. Joo, ei niitä imeskellä sitä sen enempää. Niin. Ampappa se meikäläisen kokis siitäkö? Ampappa se. Ampappa se meikäläisen kokis siitä. No. Ampappa se meikäläisen kokis siitä. En oo vielä päässyt höylämään. Kun näemme täällä paljon höylännyt. Höylän. Niin. Puuhöylä. Siis siitä pistetään kullisohva. Jää. Tätä on mä ja Kuusessa suu. Jää. Mä otan semmosen. Et saa! Tämä on meidän pullikakka. No niin, tässä on nämä puuosat sitten. Jää. Kullistahan sä halusit. Joo. Siitä mä tiska halus ulaan. No. Nyt minä juon kaljan. Ihmisen täytyy pitää hauskaa aina kun vain voi. Sano nyt rehellisesti. Panisitko sinä lasin? No ehkä. Se on makuasia. En olekaan käynyt siellä pitkään aikaan. Uskallanko minä edes tunnustaa, että en ole vielä koskaan käynyt? Kukahan lähtisi mukaan? No, vaikka minä. Sovittu. Heti seuraavana sateisena sunnuntaina. Tavataan taas. Saas.